Mä tein tuossa aikaisemmin muutaman videon ja tämä video liittyy siihen tekemään videosarjaa, missä mä näytin, miltä se riippuvuus voi oikeasti tuntua sen ihmisen pään sisällä. Se oli vasta pikku raapasu siitä. Mä oon aikaisemminkin puhunut siitä, mitä pakonomaisuus on ja miten se päihde alkaa pyörittää sitä ihmisen päätä koko ajan ja sitä koko elämää. Mulla se alkoi silloin tosi nuorena. Ja sehän ei näy pelkästään siinä juomisena, vaan se alkaa paljon aikaisemmin. Eli se alkaa ajatuksista. Voisi käydä vaikka muutamalla. Tai just niin kuin, että kyllä mä voin vähän rentoutua. Tai mikä ihmeen vankila tää on. Ja tää on paras, raskaat työ vaatii raskaat huvit. Se alkaa pikkuhiljaa se mieli etsiä niitä syitä päästä juomaan tai käyttää. Jos niitä ei löydy, niin niitä alkaa rakentaa itse. Esimerkiksi nämä riidat. Ei se riita synny vahingossa. Sitä voi tahallaan alkaa riitelemään ja keksiä niitä pikkujuttuja, koska tarvii sen syyn lähteä, varsinkin kun on parisuhteessa. Siinä yhdessä videossa oli, että astianpesukone oli väärin täytetty. Se oli hyvä syy lähteä. Tai hyvä ja hyvä. Pienet asiat voi paisua tosi suureksi. Mutta todellisuudessaan se päihde pyörittää ajatuksia koko ajan. Ja pahintahan siinä on se, että ihminen alkaa itsekin uskoa niihin omiin selityksiinsä. Sitä oikeasti luulee toimivansa omasta tahdosta. Vaikka oikeasti se riippuvuus ohjaa koko elämää ja koko ajattelua. Eihän periaatteessa mieti normaali arkea tai oikeastaan koko viikollakaan. Miettii, että miten pääsis karkuun. Vie roskat. Mutta silloinhan tietää jo, että ei sitä ole palaamassa. Ei edes mieti sinne niin pitkälle, että mitä se palaa kotiin. Se on kuin piru olkapäällä. Ja jos sille oikeasti antaa tilaa, niin se voi viedä mennessään. Mä pidän oikeasti tärkeän hyväksyä se sairaus, olla rehellinen itselleen ja muille. Sillä pääsee jo pitkälle. Moni, ketä on riippuvuuden kanssa elänyt, tietää tämän varmasti. Moro.